Ai. Niin. Hyvä. Eihän siitä taas tuu yhtään mitään. Koska tästä tuli hyvää. Ei iällä. Ai. Mut mitä kuraa se mies juo? Hyi helvetti. Oli alennuksissa -3 käytti. Köyhä piti ostaa halpaa kaljaa. Ehkä osaa sulle puhua, jos annetaan ajan kulua. Mut kirjoitan susta lauluja vielä 2080-luvulla. Kohta muuten jässähtää kurapönttöön. Mikä on päivän aiheena tänään? Seinän lopputiivistys täältä. Sikaa väliin tonne. Ja siinä mä tein tämmöset hienot Rumat. ja monen mä kirves näis lovi. Näytäpäs sieltä miksi lovi on molemmissa. Eli maalasin tosiaan tänne. Täällä on nyt vitun moukea tänne. Eli nää mä maalasin imeytin kunnolla, että ne ei pääse ottaa kosteutta noin reunat siellä puusta. Meni oikein kunnon lakkamaalilla tai jollain. Käry oli ainakin mitä mainio. Kärry oli kohdallaan. Tommossa, ja leisketään nyt tonne sitten. No. Se on tuloillaan sitten jo laasirukkeli leikkaa mulle. Tehdään ne 90 kulmat tähän, eli saadaan yhdistettyä tuon seinän nyt tuohon lattiaan. Kun ne sen persemäkki ehtii ne sieltä särmäilee. Vitun PR Semekki vittu. Semäkille terveisiä. Kuvaappa sieltä oven päältä mitä siellä lukee. Kurvaa! Noniin. Nyt kun mä sanon tätä valmiiksi, niin laitetaanko ihan yhteen Space-logoon? Sitten kun mä sanon valmiiksi, niin laitetaan yhteen. Ja kiitokset hermeettiselle herrasmiehelle, joka lahjoitti hanskuja tänne. Joo, hyvä. Nyt avataan sikatuubi. Ja näin. Sikatuubi on auki. Noin. Sitten se siihen ja sitten byrkkeni tänne ja muuta kuin siitä vaan sitten. Näin. Ei siinä vittu. Muuta kuin lisää vaapi. Ei muuta kuin paskatykkiä. Sitä ei muuta kuin levy paikoilleen ja levy paikoilleen, joo. Hierottaa. Tulee halpa lappi. Niinhän se aina. Joo. Kyllä siitä. Sitten kauheat mällit kyllä. Noniin. Näin olisi panerit paikallaan. Siitä tuli erittäin hyvä. Ja seinä on nyt erittäin hermeettinen. Juu, se on hermeet. Nyt se on hermeet. Ja mä sanon, vittu mä oon kyllä neekeri, jos toi vuotaa toi seinä vittu vielä. Ihan oikeesti. Ja kattopaa herran jumalauta, mikä määkäseen meni sikaa. Näytäs vähän tätä siellä. Katsotaan täältä sanotaanko näin, että muutama tuubi. No ei. Raudat ja sit siellä on vittu 27 millinen vaneri vielä siellä päälle. Joo. Sitten tosiaan se tulee yhdistetään tosta sitten vielä. Sitten samalla laitetaan etulattia siihen vaneriin. Vaneri tosiaan. Ja sitten päästään jo katon kimppuun. Se onkin työmaa, se työmaa.
Joo, eli tosiaan suunniteltiin ainakin tuonne kattoonkin nyt sitten, eli saadaan kabiiniin vähän pienemmäksi Meillä on sitten tehdä sillä se, kun tuo portti tulee nyt tohon, niin sen portin ylhäältä heti mä vedän tuohon rautahäkkiin tuon puun läpi latan ja sikan totta kai siihen väliin sitten. Ja sit siitä tulee 30 x 30 x 3 palakit. Ja tänne tehdään kans semmonen, mikä tulee sitten strippitako kiinni, eli siitä tulee samalla käytetään samaa tekniikkaa kuin tuossa häkissä, eli päästään vetää poraruuveen ja sit se vaneriit tuonne kattoihin. Kyllä. Siitä tulee erittäin hyvä. Ehkä. Onko lisättävä? Mulla ei ole mitään lisättävää, enää vittu. Joo, tähän videon loppuun vielä sitten nämä kulmaraudat. Riittääkö ne? Tommos. Joo, eli ne pultataan sitten. Joo, se tulee tosiaan sika väliin tonnekin. Sitten se voi laittaa, tää on tasan 90 tää niinku. Se menee niinku tohon noin, just tekemään. Joo, sit siihen sika väliin ja ruuvit kiinni ja rock'n'rollit. Juu. Ja sit se on yhdistetty tähän seinään vielä. Jep. Alattiin oikein hipistelemään. Oikein mässäilemään, oikein herkuttelemaan sen. Lattia aika jäpäkkä on. Ei muuten flex. No ei luulisi, jos sä raudat on alla ja sitten vielä 30 millinen vaneri vittu siellä kiinni. Niin. Ei luulis. Kyllä se luulisi sä kiinni pysyy. Joo. Ei muuta kuin näillä eväillä jatketaan sitten taas seuraavaan videoon. Kyllä.